pengelin aamulta suppalla pengelin tiikin. Ajellahan nyt pääsin Nissan. Nissanilla. Ja tämä Nissanilla me tuutan ja tyllistellään perkele. Tällä kun talavirenkkat, mehän ajoin tällä viime talavena. Helvetin liukkaat kelit, kun Mersulla ei pääsy, niin minä tällä. Kyllä tällä passoo aio. Hyvin niin passoo tai. Aitsjarrut ja kaikki tällä aitsjarrut. Näitä suoraan enää. Direction of the me. No se Mersun verrattuna kyttyyttää vähän enempi. No tietysti iso raskas kori Mersussa, niin se itiä. Kyllähän tällä ajella on, eihän tämä mukava auto. Very nice automobile, latto ja kaikki. Very nice automobile. Very nice automobile. Huomenna onkin taas asioita, niin ajella tuolla. Tällä kun nyt tuo Skoda menee nyt tuommoiseksi, niin Itijäkki. Ei oo itijäkki. Tuonne on sitä sähkölinjoa tehnyt pörkänä. Käyn nyt siihenkin se. Nyt tuonne siirtävät linjo. Linjan vikaa tulloo sitten. Entäs tulloo linjan vika? Linjanmiesten kaivinkone seisoo tuossa. Jäässä nuo koneetkin, kun ne kylmyys. Mä oon siitä luostarinen. Mä oon siitä luostarinen. Ja mä en oo jo oijaa. Ja jostain tuttu tuo, mä oon siitä luostarinen. Mutta mistähän päin se nyt tuo on? Mutta joskus aikaisemmin yhtynä jossa aina. Se valoisa kello on kohta vartin yli 4 ja on näin valoisa vielä. Ei se mukavaa aikaa tämä. Pikkuhiljaa ruppee
kotona koko koneen. Laitan sille tekstäriä, onko se kotona, niin mä pyörähtäis siinä kahdella. No, mä panen tuohon. Sattotaan se kameran laitto muuanne kiinni, vaikka tuohon. Kiihan mulla, otapas minä panen tuon, ottakee nyt tähän aikaan, minä panen tuon jalan, mä panen fast foodin siihen jalan, leksin panen siihen. Joo, ei meillä olisi tänne, on puhutanut lumia katoilta, niin on väsynyt. En mä nyt väkisin. Vois vähän sillä tää tiluriluu liin. En mä nyt. Omut osut palla. On tämä lämmin tämä Nissan kyllä. Omut osut palla. Pienenten lämpö, tällä tullua kuu. On hyviä aukoja perke. Hullu saatana. Jäätä on tää luostetta vähän tuolla jarrulla myös.
ja soittaa herra Riia. Minä soitan näitä Riia. Ota sukkin palla. Onko sukkin palla? Se ei vasta luki, on perheessä. Ikinen. No miksi olen minä se vasta kiperseessä? Titu, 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 titu. Se sanoi, että osaat ottaa suuntaan jalkatielle, eli, tai siis suojatielle, anteeksi. Tarkoittaako se sitä, että on niin kuin, miten se pitäisi ennakoida autokatista? No joo, eli sä autoon lähdet suojatieteen ja näet, että sieltä jollain kummasta suunnasta tulee jalankulkija. Jalankulkija, päästään se väskankin ja alkaa. Suojatieteen ja valtti kohti sitä suojatieteen, eli niin kuin kaiken paljon, että se on eli niin havaitset suojatietä lähestyvän jalankulkija, eli jalankulkija ottaa suuntaan suojatielle, niin silloin sun pitäisi jo ennakoida ja etukäteen niin autoilijana pysähtyä ja antaa esteelle sille, ettei tule sellaista tilannetta, että siinä vähän molemmat pysähtyvät, että no kuka tästä nyt menisikään. Autoilija jo omalla käytöksellään niin kuin hiljentämään ja antamaan tilaa, jolla jalankulkija voi jättää kulkua ja mennä tiedyn häiritsemään. Juuri näin, eli se ennakointi on siellä se avainsana. Hei, otakas tähän yksi moottoripyöräaiheinen kysymys myös kuulijalta. Miten on, saako moottoripyörää ajaa B-kortilla? Jarno on syntynyt ennen vuotta 85 ja ajokortissa on edelleen moottoripyörän ajo-oikeus. Nyt vähän meikäläisellä aivot syrjähtää. Siis jos henkilöllä on B-kortti, niin B-korttihan ei sisällä moottoripyörän ajo-oikeutta, mutta jos henkilöllä on siis AB-ajokortti, eli on tämmöinen niin kuin tarpeeksi vanhaa saapumiserää, joka on saanut ikään kuin automaattisesti kaupan päälle sen moottoripyörän. Minäkin säsin aikio iso moottoripyörä. Tai saa ajaa, eli tämä palkinen vuosi 85 liittyy kyllä enemmän tähän niin kuin mopoon ja mopon kuljettamiseen, eli ennen mäsit männö. Kuuluu musiikkia männö typee mäsit. Mäsit. Saatana mäsit männö. Saa satoja miljoonia tappio. Tippi tappi tuu. Joutuu vankilaan jääksi. Meihän tämä pello. Lämpöä antaa, että aamuto sut pallaan. Täällä on kunkia. Kuulkaa, se on hyvässä kanki. Katso vielä, minkälaisen linjan ne on. Linjan rakentanne, minkälainen se on. Siinä on kopeelko on tuon luostarisen kopeelko. Jalan kulki ja väistää seväs kanki on reidessä. Niin se tuosta mannaa tuo linja. Eiköhän ne tuolla tavalla. Niin se mannaa tuosta tien tuota kuitujaa tekemään. Joo. Nämä orkoset on manne, niin se tänne vaihtuu sitten tuu. Niinpä on. Onpa aika, minnekä helvet. Niin ne tuon linjan siis, tää puu. Tuonhan ne nyt siitä. Joo, se ei puu. Niinpäs on.
nyt minä se. Mä en mitään mikään, mutta se on joka tänne tullut tuo linja. Se mannaa tulla metään keskellä, niin sen siitä tähän. Tullut tänne rantakosuun, niin sen siitä. No niinpäs on. Tupee mässit. Mässit tullut, mäski. Tästä elämäne oikea myö, ei tuo poista. Ikelläsän tuoha pois sieltä. Poliisit. Tupee mässit. Mässit männö. Tupee mässit. Huomut osuppaa. Hyvin tämä kyllä pelaa. Ei pitäis kiitellä. Ei pitäisikin nyt tein kirpeen piirin. Pääsiköhän pihan ilman, jotta jalan. Nyt tein hirvittävän virhe. Ei vielä, ei häröitysvaloja, kohta ne syttyy. Se tähänkin tuo mehtä kasvanut. Minne tässä tulloo tässä mäillä? Se on tuo linja, joka tulloo tuolta. Ne sen siirtää tähän tuo linja. Mennäkö se tuo meille? Sehän mennään tuo sitten meille. Perkele. Niin se tuo mennään meille sitten. Joo. Niin se tekee semmosen vinkkelin. Joo, ne siitä tuntuu. Se on tavallaan tuo... No sammo runkolinjo, kun tuota, mitä meille männö tuu. Niin se on. Ja tavallaan sen tuota metästä nyt tähän tien varten poikaisu. Se sieltä lähtöö sitten meille männö. Our power line. It is mine power line. Ja lankulkija tuo se eväs kankki on reijässä. Ja missä se tiellä on tuo muunta ja se on tuolla jos muuntoasema. Se tuosta tullo sitten tuo voimalinja. Niinpäs on. Ihmeteltiin, että mitenkä. Mutta se on se tekemisen vinkki, niin se tuotama tulloo sitten meille. Onko se sitten niin paljon vikoja tuossa tuolla ollut? Jotta ne nyt piätti, että nyt se perkele siirretään. Ja se tulloo niinku... Se tuolta tulloo niinku... Jalan kukki ja kukki, se vaskankki on reijässä. Linjo periaatteessa. Epä arkansana märkä, joka kulkee, ei arvo, että se vasta kiperisee. Ja nyt tein pahan virheen, mutta jospa siitä nyt selvittää. Ja se tässä yhtyy sitten. Niin, ei kun se, niin. Hetkinen. Tullokko se tuolta? Niin, no se tuolta tulloo sitten. Niin. Niin se tuolta tulloo sitten niin kuin tänne meille päin. Ja tuo, se minä eilen oli, että se on saanut 20 kilowattia, mutta se ilmeisesti 12 kilowattin linja. Voi semmoiset, jotka tietää linjassa jotain, että minä en tiedä mistään nyt. Ellä sen kotiin. Perkele, eläkäkö väitte saada. Joo, ja se tulloo sitten tähän.
Ja se tuo linja, joka tuolta kiertää, niin se tullaan sitten tuonne meille. Epäkansana tietenkin, joka märkänä kulkee tässä Evaskon kiperisessä. Ja tämä linja tullaan sitten, tässä on näillä omaa muunta ja tuossa. Se tuosta linjasta niinku eroo sitten tullaan tänne. Ja se on tuolta, se niinku tavallaan kiertää tuolta. Niinpä on. Ja männöi sitten tuonne Juojärven rantaan asti. Täällä suon oikassa on tuo mehtäosa, niin tuosta sen metän keskellä kulkuu tuolla se linja. Niin ne sen oikassa on nyt sitten. Niinpäs on. Onpas ja niinpä, no niinpä se nyt. Niinhän se onkin, koska tuolla männöi sitten metän läpi, niin se ei sitten tuota itikäkkä osa. Epätietä kansa, joka märkänä kulkee, että se ei vaskankin perässä. Vamut osutti pallo, sitten on virto. Vamut osutti pallo. Mä niin luppasin. Mä primeerät kyllä niin lupsakoita autoja ajoin, että ei sitä niinku unelmieni auto. Mä niinku ihan kuin raukassa on niinku. Ei voi lopettaa ajamista kesken on niin mukaan. Joo. Näinhän se. Ja se tuolta tulloo sitten tuolin ja se mennä. Tuossa on tuo NATO-koppelo on tuo. Siinä on NATO-koppelo. Josta puitin lumeet. Siinä on NATO-koppelo. Niin tuota. Näin se on tämä asia, kun minä sanon uskottukunta. Joo. Eli se vaikuttaa meidänkin linjaan tuo. Joo, vaikuttaa meihinkin sitten. Takapyhinkin pellu. Entä meni lepposia autoja nämä? Kyllä nämä on maailman parhaita unelmieni autoja. My dream cars. Koska ei ole perää eilen nyt tuu, niin huomenna, että sillä asioilla käydä, niin saisi tuota panna lämpimään. Amusella saisi panna lämpimään. Katsotaanpas, minäpäs teetänpäs tuo. Kuulona tuo tuosta ja Perruutetaan se tauli. Onnistuisiko se sinne? Pitäisihän se mennä kerran vihittyä, niin pitäisihän se mennä.
mihinkään nukkuu. Elää lähde karkkuun. Nyt. Mennään sen siihen. Tämä hommanen minä tuosta loin jo noita vielä isommalla alumiin lapialla luua. Kovua jyystettä tullut tuohon alas. Painaa vähän tuon putkin, mutta se oikeis vähän. Pasko nyt työntää, niin maha joka päivä pasko. 5 vuotta. Petympäisen. Nyt se on siinä. Huomenna katsoa tuosi. Joo.